Moikka, mä oon Stefan Kiinteistömaailman Vantaalta ja tässä meillä on etuoven kaveri Tuomas jälleen mukana. Ja sitten mun yrittäjäkollegat Aki Penttinen ja sitten Kleni on tässä kanssa. Vaan. Moikka moi. Kerrotaan vähän asuntomarkkinoista Vantaalla. Ja Tuomas, jos haluat vähän aloittaa, miltä tämä niinku Q3 näytti? No, tämä näytti varsin hyvältä, että meillä kumminkin, niin jos miettii koko Q3, niin meillä oli kohdesivukäynnit hyvällä tasolla, ja sitten jos katsoo ennen kaikkea ne tärkeimmät asiat, eli liidimäärät, yhteydenotot myytävistä kohteista, että paljon kuluttajat on yhteydessä, niin se oli viime vuotta samaan ajankohtaan verrattuna niin paremmalla tasolla. Että kyllä tässä niin kuin varsin hyvältä näyttää tämä suunta, plus sitten totta kai täytyy ottaa huomioon, että meillä kesän aikana tehtiin ylivoimaisesti eniten 8 vuoden vertailussa laitettiin uusia vahteja. Eli kuluttajat odottaa, että sinne tulee uutta sopivaa myyntiin. Joo, niin just, että etsintä jatkuu siellä. Kyllä, näin voisi sanoa. Joo. Ostajia on liikenteessä. Kyllä. Kleni, minkä tyyppistä niin kuin asuntoa siellä nyt sitten etitään? No se on sama jatkunut niin kuin vuoden alusta lähtien, että omakotitalot on kaikkia haetuimmat. Sitten tulee rivitalot, erillistalot, paritalot, eli tämmöistä hyvinkin omakotitalomaista asumista näköjään suositaan tällä hetkellä. Niin, kyllä. Eli pientalot ja perheasunnot on niin kuin se juttu. Joo, perheasunnot eri joo. Tuomas jossain vaiheessa mainitsi noista, että vaihto niin kuin käytännössä omakotitalosta kerrostaloa tällä hetkellä voisi olla niin kuin... Joo, niin kuin datan mukaan näyttää siltä kumminkin, että just omakotitalo ja rivitalo, paritalo, erillistalo, niitä haetaan eniten, että niihin olisi niin kuin kysyntää. Ja sitten taas niin kuin kerrostaloasunnoista on tarjontaa eniten, nyt puhutaan Vantaan osalta, niin ehkä tässä kohtaa ne omakotitaloasujat, jotka harkitsee sitä muuttoa kerrostaloon, niin nyt olisi varsin hyvä aika siihen datan mukaan. Niin. Mä palaan vielä Kleni nopeasti sulle, että mitä sanoit jossain vaiheessa, mitä niin kuin haetaan eniten siitä? Joo, eli hakukriteereinä, mitä käytetään, niin on putkiremontoitu, että se on se selkeästi ensimmäinen. Sitten haetaan omalla pihalla olevia asuntoja. Ja sitten, mikä on aika mielenkiintoista, että edelleen autotalli kiinnostaa asiakkaita. Eli haetaan sitä harrastustilaa. Autohan sinne ei välttämättä mahdu. Niin. Varmemies on. Niin. Minusta tuntuu, että 80% omakotitaloista, jos on autotalli, mitä mä käyn esittelemässä, niin ei sinne autoon mahdu, mutta harrastetilaa, sitä haetaan. Tavaraa. Sitä haetaan, joo. No miten sitten tuo hintataso, niin Aki, haluatko vähän kertoa siitä, että miltä se on näyttänyt? No hintataso tässä Vantaalla ja koko Suomenkin mittakaavassa, niin edelleen huomataan, että pientä laskua on ollut hinnoissa. Ja mutta se, mikä on positiivista, myös pieniä asuntoja, tämmöisiä yksilöitä ja kaksioita, mitkä on ollut pitkään ollut tahmeita se kauppa, niin niiden kauppamäärät on niin kuin Espoossa ja tässä Vantaan pikkulähiössä, niin kauppamäärät on nousussa. Eli sijoittajat on tullut takaisin markkinoille, niin se on hyvä juttu niiden osalta. Kyllä. No mitä sä olet hintatason, tai kysymys, jos vähän Tuomakselle voisi heittää, että miltä tämä tulevaisuuden näkymä, miltä tämä näyttää ja ehkä ennen kaikkea nyt loppuvuosi? No mehän tehtiin syyskuussa, Etuovi teki markkinapulssikyselyn ja siinä oli vertailututkimus tämän vuoden maaliskuuhun ja siellä oli maaliskuuhun verrattuna niin ostoaikeet oli kasvussa, plus sitten toki tärkeä kysymys, että oletko valmis tekemään asuntokaupat, niin myös se oli maaliskuuhun nousussa. Että kyllä tässä on tosi hyvät edellytykset siihen, että tämä patoutunut kysyntä lähtee tässä purkautumaan ja asuntomarkkina vilkastuu entisestään. Nythän tosiaan, kun syyskuu oli tämän vuoden vilkkain kuukausi kauppamäärissä, niin tässä on erittäin hyvä suunta ja potentiaali myös hyvää loppuvuoteen. Joo, kuulostaa ihan. Miten herrat sitten, kun kentällä liikutte, niin miltä se siellä näyttää? No, näyttää se hyvältä, että kyllähän tuolla esittelyissä pyörii entistä enemmän ihmisiä ja selkeästi se ihmisten asunnonostoaikeet on nousussa. Että kyllä se huomaa myös tuolla kentällä välitystyössä ja myyntiajatkin on siinä 100 vuorokaudessa vielä pyörinyt oikeastaan asuntotyypistä riippumatta. Joo, komppaan Aki, että esittelyssä käy hyvin porukkaa, mutta kun tarjontaa on niin paljon, niin se klousaaminen, niin siinä meillä vielä haasteita. Ehkä ollaan kriittisempiä. Tai kyllä, siis silleen, kyllä, niin kai nyt kun on valinnanvaraa. Joo, valinnanvaraa on niin paljon, niin käydään ehkä useammassa asunnossa etukäteen vähän perehtymässä ja tiedetään, että mitä haetaan. Kyllä. Ja se, mikä on tosi hyvä, niin korkotaso on ollut tässä nyt jo pitkään maltillinen, niin sekin myös nostaa näitä asunnon ostohaluja. Mutta se ehkä mitä vielä kaivattaisiin, riippuu just näin, jos katsoo, että vieläkin suomalaisten ykköstoive on se omistusasunto, oma asunto, niin se tyyli, että nykyään ostetaan omistusasunto entistä vanhemmalla iällä johtuen siitä, että kun
niin kuin, pankit on kiristänyt näitä niin kuin lainansaantiehtoja, niin, niin siihen toivottaisiin vähän niin kuin sitten hallitukselta apuja että saataisiin niin enemmän vielä kauppaa näihin, että ihmiset ostaisivat aikaisemmin kodin. Joo, kyllä. Ja musta tuntuu, tai miten teistä, niin musta tuntuu, että sitten kun ensiasuntoakin ostetaan näin, niin mennään aika nopeasti sinne niin kuin isompaan. Kyllä. Että ne pienemmät ehkä on sitten, nyt tällä hetkellä niin tuntuu, että sijoittajia ehkä enemmän siellä. On, ja mä voin sanoa, että mä oon huomannut sen, että selkeästi, että ennen vanhaa ensiasunnon ostajat haki pääsääntöisesti 2. Mutta nyt jos vaan rahkeet riittää, niin haetaan 3. Ja syynä on selkeästi se, että jompikumpi on todennäköisesti etätöissä ja tarvitaan se yksi ylimääräinen huone, mitä ei ennen vanhaan tarvittu. Tämä tuli varmaan sen koronan myötä. Tuli tarve sille yhdelle ylimääräiselle työhuoneelle. Kyllä musta tuntuu näin. Ja sekin, mikä on huomattavissa, niin tyyli monet pariskunnat niin voi olla, että ne ostaa ensiasunnoksen, ostaa omakotitalo. Sekin on totta, joo. Tyyli se, että sitten hoitovasti ketkin on niin kuin nousussa, niin se, että niin kuin omakotitalossa asuminen katsotaan, että siinä niin kuin voi itse vaikuttaa niihin kuluihin, mitä tulee siihen asumiseen. Kyllä. Mutta loppuyhteenveto siis näyttää siltä, että ainakin tilastojen valossa niin valoa on tunnelin päässä, eikö niin? Kyllä mä sanoisin näin, että jos nyt katsoo puhtaasti dataa ja sitten meidän tutkimuspuolta, niin kyllä se suunta on tässä parempi. Ja totta kai nyt ehkä semmoinen, mikä vielä haluaisin nostaa, että tyypillisesti nämä välipäivät on etuovella. Meidän kohdesivukäynnit nousee todella paljon, liidimäärät nousee ja uusia vahteja laitetaan. Nyt toki kun siinä on monta arkipyhää ja muutamalla päivällä saa enemmän vapaita, niin meidän ennuste on, että tänä vuonna ne nousee entisestään. Siinä mielessä myös niin kuin hyvä, jos pohtii vaikka sitä asunnon myyntiin laittoa, niin ainakin liikennettä tulee olemaan kohteilla vuodenvaihteessa. Joo. No niin, tässä oli tällä kertaa vähän tämmöistä markkinakatsausta Vantaalta, niin eiköhän me tässä vaiheessa kiitetä ja pistetä homma purkkiin. Kiitoksia ja mukavaa loppuvuotta. Kiitoksia. Kiitos.